Se kuulostaa, kun sä puhallat siihen. No. Millaisen herkkukorin sä keräisit sun parhaalle kaverille? Mitä siihen tulisi? Herkkuja ja hedelmiä ja jotain suolista. Okei, no mitä sä suosittelisit? Esim. Ystävänpäivälle siis sydänpapiksissa olevia vadelmia. No, mitä muuta sinne koriin sit laitetaan? No ehkä näitä pistaasikloisetteja pari. Näin. Seuraavaksi otetaan jotain suolasta. Vaikka tämmöinen täytettein. No nythän sulla on aika paljon tavaraa. Et riittääks tää? No ei todellakaan. Mä mietin, jos mulla pitäisi ottaa tämmösen vesi. Eiköhän nyt ala riittää. No ei ystävänpäivää ilman suklaata. No okei, totta.